Formula 1-veneiden kaksinkertainen maailmanmestari Sami Seliö osaa arvostaa hyvää unta ja rentouttavaa vuodetta. Nyt on tultu Teneriffalta kotota tänne toiseen kotiin, Suomen kotiin, ja viikon tiivis rupeama täällä, että käydään yhteistyökumppaneiden kanssa asioita läpi ja tulevaisuuden kuvioita, ja täältä sitten otetaan tiimi matkaa ja sunnuntaina lähdetään kohti seuraavia kilpailuja tuonne Arabiemiraatteihin. Että nopea käynti kotona täällä, että valitettavasti taas ei kerke kauan ole, että nopea visitti. Matkailu maailmalla antaa vertailupohjaa Seliön upeassa Helsingin asunnossa kutsuvana odottavalle Vispring-vuoteelle. Mulla kun tulee parisataa matkapäivää vuodessa tai parisataa päivää vuodessa helpostikin on pois sieltä omasta kummasta sängystä, niin tulee nukuttua milloin missäkin, että yleensä hotellissa tai sitten meillä on tiimin asuntoauto tai tiimin toinen asunto Italiassa, ja nämä sängyt tuolla maailmalla, niin ne on mitä ne on, että paljon on tullut nähtyä ja koettua, ja kyllähän aina hirveä palo on, että pääsisi omaan sänkyyn nukkumaan, ja varsinkin tänne Suomen kotiin, missä nämä sänkypuolet on varsin kunnossa, että se nukkuminen on kuitenkin niin tärkeää ja levon tarve on tärkeää. Se on harmi, ettei sitä omaa sänkyä saa vielä mukaan otettua tuonne maailmalle, että se olisi kaiken paras ratkaisu mulle. Taannoisesta onnettomuudesta aiheutuneet selkävaivat pistivät miehen miettimään myös vuoteen merkitystä uran ja hyvinvoinnin kannalta. Sitten mulla alkoi selkäongelmat tuli, että mä olin pienen onnettomuuden ja alkoi selkäongelmat, ja sitten mun oman kiropraktikon ja hierojen kanssa mietittiin, ja he rupesivat painottaa myös sitä sängyn tärkeyttä, ja sitten rupesin enempi miettimään, ja sitten päätin, että kyllä se on näin, että kyllä mä uskon, nyt on pakko uskoa, että kaikki sanoo, että se sängyn merkitys on niin suuri, että siihen kannattaa kyllä kiinnittää huomiota, ja tein päätöksen, että okei, nyt vaihdetaan sänky, ja sitten mä ajattelin, että nyt se täytyy olla sitten kunnon sänky, että mitään välimallia ei ota, että näitä puheita kun oli kuunnellut, niin tiesi, että siihen pitää kiinnittää vähän enempi huomiota ja käyttää aikaa sen valinta ja muuta, ettei suinpäin vaan kauppaa ja kuuntelee nopeat myyntipuheet, ja sitten loppupeleissä kulminoitu siihen, että löytyi sänkyjä, kokeilin niitä ja testailin ja pääsin myös koennukkumaan näitä sänkyjä, ja huomasin, että on kyllä aika kova ero, että en ollut ajatellutkaan, että sänky nukkumisessa voi olla niin suuri ero ja suuri merkitys siihen omaan niin sanottuun hyvinvointiin. Tarkan harkinnan ja kokeilujen tuloksena Sami päätyi hankkimaan Vispringin. Muutos nukkumisen laadussa oli hämmästyttävä. Aina kun reissusta kotiin tulee ja pääsee omaan Vispringiin nukkumaan, niin kyllä se ero on suuri. Että aamulla huomaa sen, että luultavasti on nukkunut yhdessä asennossa melkein todella usein, että nukkunut yhdessä asennossa, että se älytön pyöriminen ja yöllä heräily, mikä on monesti näissä hotelleissa ja eri sängyissä kun vaihtaa, ja tietenkin vaihtaa paikkaa, niin vähän vaikuttaa sekin, mutta heräilee ja pyörii ja kääntyilee paljon ja tuntuu epämiellyttävältä, että sänky tulee kuumaksi. Kotiin kun tulee menee nukkumaan, niin se uni tulee helpommin, ja kuten sanoin, niin herää melkein samasta asennosta, ja monesti useimmiten herää automaattisesti jo aamulla ihan ajoissa ennen kellon soittoa, että tulee se rytmi ja muuta, että on tapahtunut tämmöistä luonnollista heräämistä, että sä et ole siinä syvässä unessa ja ihan unenpöppörössä silloin aamulla kun heräät, että sä näkee, että se uni on ollut oikeanlaatuista, että sä oot ollut siellä syvässä unessa ja kroppa on levännyt ja saanut palautua siinä yön aikana, ja sitten kun heräät, niin sä oot paljon virkeämpi ja se päivän tehokkuuskin tulee sitä kautta sitten, että jaksaa touhua ja sitten odottaa taas iltaa, että pääsisi uudestaan nukkumaan, että se on kyllä se fiilis siinä hyvässä sängyssä, niin se on ihan käsittämätön, ja kroppa muistaa hyvin, että nyt kun se oma sänky ja kotona tietää alitajunnassa, että millaista se on hyvässä sängyssä nukkuminen, niin kun tulee, niin kyllä se uni on aika makoisaa.